Julius Juntila teki maalin eilen ja tekee maalin tänäänkin. Ja IFK ei saa siivottua, kun Mikko Väkkärä Julius Juntila kirmaa paikalle. Larsson, ja nyt avautuu keskelle tilaa Paaso, ja sitten namutellaan. Ja sieltä lopulta iskee kiekko Peter Emanuelson sisään. Mutta eteenpäin Saarela napaa kiekko Lukolle ja sitten maaliin. Ville Leskinen on maalin tekijä. Ja nyt on sitten kyllä, nyt on melkoinen oho osaston maali tämä. Ja menee kauden erikoisiin. Otetaan voittolaukauksia, jos ei nyt tule tulosta. Leskinen ampuu ja ampuu ratkaisun!